Leijonat repivät Ruotsin riekaleiksi. Tori räjähtää. 10 000 sinivalkoista kurkkua huutaa täyttä ja sieltä laukkaa. tulee Björninen. Katsokaa nyt noita viiksiä. Hyvät ihmiset. Läikämärkä sisään! Läikämärkä sisään! Läikämärkä sisään! Täysin käsittämätöntä! Ruotsin pelaajat makaavat kiekottomina keskellä kenttää mikä ja show tekevät... lehtereillä. Leijonafanien oma keksintö, 2 metrin nuuskaruisku ja se tursottaa tummanruskea suoraan Ruotsin katsomoon. Ja se ottaa naista. Suomen valmentaja hyppää Sambonin ohjaimiin ja jahtaa erotuomaria pitkin jäätä. Vauhtiin ja mikä taklaus! Ruotsalainen lentää laidan läpi. Kiekko suoraan auton ikkunaan. Tuulilasi pirstaleina. Juti taas piilomainoksilla liikkeelle. Herra isä sentään. Voi herran jestas, katsokaa nyt tätä farssia. Ruotsalaiset pelaajat ovat keskellä jäätä, eivätkä puolustamassa, vaan kebabkioskilla. Jono kiemurtelee kuin... Laukaus, jäävä peli, että Suomi johtoon! Seppo pistää verkot töttörölle ja Halli räjähtää. Uusi hyökkäys heti perään. Se on sisällä! Suomi johtaa! Suomi johtaa Ruotsia vastaan! Mikä maali! Mikä maali! Koko kansan räjähtää riemuun! Kentälle on juossut katsomosta häirikkö. Sateenkaari hupparin päällä ja Palestiina lippu kädessä. Turvamiehet perässä, mutta ei meinaa. vaihtoaitiossa on menossa kunnon ruotsalaiset pippalot. Champagnea laseissa, koko lattiamatto puuttuu vaan ja on kuin oopperan permannolla. Ja nyt tulee Kontiola! Kova taklaus! Ruotsalainen Sinisellä sinisellä katsoo, virittää. Pam! Hirvittävä lämäri ja kiekko nousee. Se nousee korkealle, menee yli kaiken ja suoraan katsomoon ja osuu ruotsalaista mummofania päähän. Jutti vetää suoraan ylämummoon! Ylämummoon! Kuulitte Suomen herranista! Ja hurja taklaus! Ruotsalainen lentää! Läikämärkä sisään! Läikämärkä sisään! Läikämärkä sisään!